Mitä sinä haluaisit tehdä, kun sota loppuu? Soittaa pianoa ja piirtää. Taiteilija. Touko Laaksonen. Hei, sun pitää löytää joku ihminen elämääsi. Mun oli sellainen sodassa. Joku Lotta vai? Hävittäjä lentää. Onko tämä teidän? We used to put scum like you into concentration camps. Palaa paperia. Ei se ole vain palaa paperia, se on atomipommi. Have to have a hard on, then I know it's good. Have you published this in Finland? It would be easier to publish these in the Vatican. Kaikkea pitäisi nähdä. Mä en ole mikään vapaustaistelija. Touko, mitä tää nyt on? Tuli yhtäkkiä mieleen, että on aika siirtyä eteenpäin. Kuulitko, että me ollaan perustettu oma moottoripyöräkerho ilman moottoripyöriä? You're gorgeous. Can I draw you? Welcome to California, Tom. You might go to prison for this. Aren't you afraid? We are the children of beautiful Mother Nature. We homos, fetishists, women and men, straight and gay, all yearning to love.